No mä käyn tuolla jumpassa ja sitten mä lenkkeilen. Rokki. Eka mikä mulle tulee mieleen on kakkahätä 7-7. Ja sit muuta ei nyt tule äkkiä mieleen, muuta mun suosikki punk-bändejä. Kissa. Makkara. Kyllä mä tykkään tietenkin sit italialaisesta ruoasta. Mä haluaisin osata lukea ajatuksia. Tai sit ihan vaan niinku, että osais vaan niinku lentää. Mun eka työpäivä oli, kun tietenkin mä kauheasti jännitin, niin mä olin ollut just viikonlomalla Kreikassa ja mä olin naama vähän palannut. Sitten kuvassa kulkukorttia varten ja aivan sellainen punottava nenä. Multa on kysytty sen jälkeen, että miksi sulla on noin punainen nenä sun tossa kuvassa. Mun täällä diplomi-insinöörin villein unelma on sellainen, että me ei enää polteta mitään, vaan sitten on niin kun käytetään suoraan vaikka, että otetaan auringosta ja pystytään niin hyvin varastoimaan sitä energiaa, että ei tarvitakaan enää mitään niin kuin, miettiä, että jos aurinko ei paista, niin mitä sitten. Ja pystytään helposti siirtämään sitä, niin että jossain kun aurinko paistaa vaikka jossain aavikolla, niin sitten se saadaan se sit Suomeen niin kuin helposti. Esimerkiksi Suomeen tai vaikka maapallon toiselle puolelle, minne vaan.